ja pikas ilmaus säähän. Keskiviikkoaamuna on Lappia lukuun ottamatta pilvisyys verraten runsasta. Ja paikoin voi vähän sadella. Pohjoisessa lunta, etelässä vettä tai räntää. Ja lämpötila on etelässä 3 astetta, pohjoisessa noin -4. Iltapäivällä pilvipeite on edelleen runsasta suuressa osassa maata. Eikä sää muutenkaan iltapäivällä juuri muuksi muutu aamun tilanteesta. Lämpötila nousee vain ehkä vähän. Norjalaisille hyökkäille ei riitä, että lyövät rahoiksi öljyllä. Nyt ne rikastuvat silläkin, mitä täällä sataa ilmaiseksi niskaan, eli vedellä. Resepti kerrotaan tunnin kuluttua kympissä. Näkemiin. Vuodesta toiseen suomalaisten suosikki on Serva Super Toilet, koska se tuntuu hyvältä. Servaa sen olla pitää. Sinä iltana Halttunen tuli ajatelleeksi Telen GSM:n hankkimista. Seuraavana aamuna hän meni NMT GSM-kauppaan. Kuinka auhistus! Vaikka selkäpiitä riipii, niin huulille hiipii maiskahdus. Kuinka auhistus! Alkaa maiskahdus! Olisi ihan hirveetä, ellei saada voisi tätä. Kuinka auhistus! Lähde heti hyvän hakun, iske kiinni hyvän makon. Oi kauhistus! Jäätelöt ja jogurtit. Katos tätä. En mä näe. Et niin, tekstiilipölyä ei ole, kun on Elektrohelios. Pyykin siisti täyskäsittely. Elektrohelios, pesukone ja kuivausrumpu vain 4,995 yhteensä. Joo, näkeehän sen tästäkin. Tosi pölytön ja kirkas kuva. Se tekee Quintrix. Panasonic TV uudella Quintrix-kuvaputkella. Parasta kuvaa reunoja myöten. 3250. Hieno peli. Mut katsos tätä. Eihän siinä! Paika! Alussa oli tavallinen paristo. Sitten tuli pitkään kestävä Duracell-paristo. Ja nyt Duracell Power Jet. Uuden sukupolven paristo, jonka sisään rakennetulla tehomittarilla pystyt tarkistamaan, kuinka paljon tehoa paristossasi on jäljellä missä vain, milloin vain. Uusi Duracell Power Jet. Paristojen uusi sukupolvi. Uusi Nissan Primera. Aitoa nahkaa. Nyt Seppälästä. Extra Winterfresh. Uusi purukumi, jonka maku on paljon raikkaampi ja voimakkaampi. Ja ekstra ekstra pitkä. Hei, 5 todella hullun halpaa päivää Carsonilla. Serlan 3-kertainen WC-paperi 8,90 ja säkeittäin vieläkin hullummalla. Hullun halvalla Carsonilta. Peugeot 306 on luokkansa autoista. Paras ajaa. Mutta siitä voit vakuuttua vain ajamalla itse. Peugeot 306. Ajaminen jää sinulle. Muu on mietitty.
puhdas olut, jonka maussa 5 huolella valittua mallasta kohtaa hienoimmat erikoishumalat. Hartwall, 1836, Classic. Olohuoneen ikkuna antaa etelään. Joo. Se ylimmäinen lauret on paras. Itse tehty. Se tekee seljälle hyvä. Minä näistä autoista olisin kysynyt. Hoitin arpajaisista 50 autoa. Missä sellaiset arpajaiset on? Tervetuloa koeajolle viikonloppunäyttelyyn ensi viikonloppuun. Toivovat pelkeät kauppiaat kautta maan. Mitäs jos heitettäisiin kolikkoon? Jos tulee kruuna, niin City Marketista saa 4 pussillista Raision ranskanperunoita 10 markalla. Mainio tarjous on tietenkin voimassa myös, jos tulee kolikko. Saksalaista humpputekniikkaa. Jokaisella alalla tavoitellaan ainutlaatuisuutta. Tekniikassa, muotoilussa, urheilussa, autoilussa. Harvoilta se onnistuu. Uusi Mondeo vastaa haasteeseen. Ajamisesta saa nauttia. Koeaja uusi Mondeo. Tunnet sen ainutlaatuisuuden. Lihassarin ja nivelkipujen täsmähoitoon Mobilaat. Emulsiovoidetta tai geeliä sivellään suoraan kipeään kohtaan. Tehoavat lääkeaineet vaikuttavat vahingoittuneessa kudoksessa. Mobilaat lievittää nopeasti ja pitkään. Mobilaat. Sinne missä kipu on. Norjalaisneuleet. Nyt. Seppälästä. Polter rintalastan takana ja happamat röyhkäisyt ovat liikahappoisuuden oireita. Sitä kutsutaan myös närästykseksi. Polte herättää usein myös öisin. Esofex on erilainen liikahappoisuuslääke. Sen sisältämä ranitidiini säätelee mahahapon eritystä jopa 12 tuntia. Yksi Esofex pitää poltteen poissa kellon ympäri. Eniten kahvin kultaista makua. Kulta Katriina.
mitään tälle kysymykselle vastausta. Oppia Ruotsin puolelta.